No niin, nyt on pois tästä keulasta nämä turhat muovit. Niin mitä täältä nyt nähdään, niin tää syylärin puoleinen, täälläkin on tällainen reuna. Täällä on hiekkaa sit ihan kourallinen. Ja tietenkin kaikkea muuta, sudenkorentoa ja muuta. Mutta tähän tuntuu kertyvän hiekkaa. Mutta se mitä nyt tuolta huomasin, niin toi lauhdutin puolen kenno tolta puolelta, tämä ennenkin on tutkittu, niin siinä on vähän tämmöistä tummaa ja muutenkin huono happisen näköinen. Nyt toi kylmäaineen häviäminen, tossa voisi olla yksi syy häneen. Mutta sieltä jo vähän putsasinkin. Mutta sitten tämä. Eli täällä on tällainen väli. Tänne kertyy sit ihan kourakaupalla tavaraa tänne nurkan taakse. En tiedä onko ikinä puhdistettu, mutta syytä olisi. Eli tää ei ole kovin vaikea tää keulan purkuhomma, mutta tätä tuntuu tänne jäävän. Ja täälläkin kennon tilanne vähän samanlainen, että alkaa 300 000 olla jo aika hakkaantuneen näköinen. Tää nyt näyttää ehkä ehjältä, mutta toinen puoli jotenkin näyttää epäilyttävältä. Se minkä takia otin nyt tämän varsinaisesti pois, niin on täällä nyt sitten nämä läppäsysteemit. Täällä on vivusto, jolla nämä läpät nyt sitten toimii. Ne on nyt irti toisistaan. Eli nämä menee täällä samaa vauhtia. Tossa on toi vipusysteemi. Ja sitä pyörittää toi moottori täältä päästä. Ja nämä on nyt sitten kummaltakin puolelta tappi poikki täältä. Tonne menee sellainen pieni ratas. Tai akselin pätkä, missä on sakarat. Ja toi pyörittää ja sitten tämä tämmönen evä kääntyy ja tää kääntää sitten tuolla vivustolla näitä muitakin. Tää on kyllä aika lapsellisesti tehty. Että tän nyt katsoo saako tätä paikattua. Aika muovinen himmeli on. Joo, molemmat on rikki. Okei, tällainen korjaus. Eli tää tappi on lähtenyt irti tästä siivestä tai evästä. Jota ei tietenkään liimaamalla tuohon pysty laittamaan, se ei pysy. Niin kokonaan tästä tyvestä poikki, tuossa on tällainen kaulus. Niin siitä poikki toi jäämä ja täällä on reikä täällä päässä. Niin ihan vaan porata läpi asti 4,5 millin terällä ja sitten pultti tonne tilalle. Tai tämmönen ruuvi, M5, aika pitkäkin. Niin tossa on se viritettynä erittäin rumat heppaukset siinä. Tuolla näkyy se pieni palikka tuolla. Se on tuolla, menee tonne moottoriin. Ja sitten on vaan ruuvilla tommonen pellinpala kiinni tossa. Ja nythän tää toimii ja nythän tää kyllä toimii. Ei ole nyt toisissaan kiinni vielä, mutta tonne tuli vähän isompi tommonen korilaatan kanssa. M5 pultilla kiinni. Niin nyt varmaan kestää vähän paremmin. Mä tein siis siihen pieneen palikkaan, mikä menee tonne moottoriin, niin tein siihen M5 kierteenkin siihen muoviseen tuohon pieneen palikkaan. Ja siihen on kierretty nyt sitten toi pultti, toi pitkä. No siihen saa mutteri nyt sitten vielä kierrelukitetta laitettua. Ja sitten tää on hitsattu, tää on 2 millin peltiä tämä läppä tai pellin lätkä.
Ja se on vaan pultattu kiinni tuohon 5 millin pultilla. No ulkopuoleltahan se nyt ei näy kuin vaan ruuvin kannat tuolla ja iso aluslevy, mutta on sen aika paljon vahvempi. Tässä alun perin oli vaan semmonen 5 milliä ehkä kanttiis oleva muovilirvake.